omalla työpöydällä viimeisimmistä puhtaan siirtymän ilmiöistä on pienydinvoima, jonka avulla on mahdollista leikata fossiilisen polttoaineen siinä aikaisemmin perustuneen tuotannon, esimerkiksi teräksen tuotannon tai kaukolämmön tuotannon päästöjä. Lisäksi pienydinvoimalla on rooli uusiutuvan tuotantoon liittyvien tuotantokatkosten tasapainottamisessa. Pienydinvoima on määritelmällisesti yleensä noin alle 300 megawattia teholtaan, ja jos vertaa vaikka Olkiluoto kolmoseen, jonka teho on 1600 megawattia, niin nämä on huomattavasti pienempiä laitoksia. Ensimmäiset pienydinvoimahankkeet Euroopassa valmistuu 2030-luvulla, ja Suomessakin on vireillä muutamia hankkeita. Näiden pienydinvoimaloiden kannattavuuden kannalta olennaista on, että ne on tarkoitus tuottaa tällaisella sarjatuotantomekanismilla, jolloin niiden kokoonpanoja kuljetukset on huomattavasti perinteistä ydinvoimaa helpompaa. Nykyinen ydinenergiasääntely on luotu näiden yksilöllisesti suunniteltavien isojen ja perinteisten ydinvoimalaitosten tarpeisiin. Käytännössä näiden isojen laitosten luvitusprosessit kestää vuosikymmeniä kaavoituksineen ja eri valitusasteissa. Pienydinvoimalat on sinänsä mahdollista luvittaa tämän nykyisen järjestelmän puitteissa, mutta sitä pidetään kohtuuttoman hitaana ja raskaana. Työ- ja elinkeinoministeriö on käynnistänyt ydinenergialainsäädännön kokonaisuudistuksen, ja muutosten on tarkoitus tulla voimaan vuonna 2026. Keskusteluissa on tämän pienydinvoiman osalta ollut erityisesti se, että vaaditaanko kaikille laitoksille tämä valtioneuvoston periaatepäätös, voidaanko laajemmin hyödyntää tämmöistä tyyppihyväksyntäprosessia, joka on tämän sarjatuotannon kannalta olennainen, ja voidaanko laajemmin mahdollistaa alihankinnan hyödyntäminen näiden ydinvoimalaitosten esimerkiksi polttoainehuollossa tai ylläpidossa. Tämän lainsäädännön kokonaisuudistuksesta huolimatta pienydinvoimalaitosten ja kaiken ydinvoiman tulee täyttää tiukat turvallisuusvaatimukset, jotka arvioidaan tämän laitoksen luvituksen ja käyttöönoton yhteydessä. Säteilyturvakeskus on osittain jo uudistanut omaa sääntelyään, ja vuoden 2024 alussa poistui tämmöiset kilometreittäin määritellyt suojautumis- ja varautumisvyöhykkeet. Tämä tarkoittaa, että ydinvoimalaitosten suoja- ja varautumisvyöhykkeet määritetään jatkossa niiden laitosten ominaisuuksien perusteella. Käytännössä muutos mahdollistaa pienydinvoimalaitosten sijoittumisen olemassa oleville teollisuusalueille ja myös asutuksen läheisyyteen. Vaikka pienydinvoima ja erityisesti sen sijoittuminen herättääkin keskustelua, ydinvoimalla on kiistatta rooli puhtaassa siirtymässä hiilidioksidivapaana energiantuotantomuotona. Itse odotan mielenkiinnolla, miten nämä erilaiset intressit sovitetaan yhteen lainsäädäntöuudistuksen yhteydessä.